Synttärit oli tuossa parisen viikkoa sitten, joten eiköhän vihdoinkin olisi aika tehdä video synttärilahjoista. Ja aloitetaan tästä. Elikkä pyyhe. Tänne tuli. Katsotaan Dantelle tää pyyhe, koska silloin vaan yksi. Mä voisin periaatteessa antaa jonkun vanhan pyyhkeeni sille. Ja pitää itse tätä. Mutta Dantekin haluaa joskus jotain uutta. Tää on sinun pyyhe. Sinun pyyhe! Uusi hui! Uusi hui se on! Se on hui! Joo, Dante, en mä nyt... Et sä voi syliin nyt tulla. Ja sitten munaleikkuri. Koska mun vanha oli niin järjettömän huonossa kunnossa. Ja sitten pieniä lusikoita. Ja lusikoita, haarukoita ja veitsiä, koska mä ostin mun ruokailuvälineet muistaakseni 2005. Ja mulla on tässä esimerkkinä nyt yksi. Eli mulla on tämmösiä näin kaikki. Niin näissä on tämmöset nöölit. Niin melko monessa mun ruokailuvälineessä on alkanut nämä nöölit ruostumaan. Plus muutamassa on irronnut. Muutama lusikka mulla on mennyt poikki sen jälkeen, kun on irronnut. Elikkä mä tarvitsin uusia. Ja joissakin ruoste on tullut tänne asti. Niin nyt mulla on sit uudet, joita mä en ole ihan vielä ottanut käyttöön. Täytyy ensi viikolla tyhjentää mun laatikko näistä vanhoista ja pistää uudet sinne.